Nikin blogin mukaan tuo on uusi hitti, vai? Enpä tiedä. Ne ovat upeat! Barbie, tule pian alas! Täfi saa pentuja! Eläinlääkäri! Sinähän olet. Niin, tarvitsen vain laukkuni. Kas niin, astronautti, voimistelija, TV-toimittaja... Barbie, pian! Kokki, sukeltaja, balleriina... Nyt! Toimitus 195 Malibu Way. Mitä? Tiedänhän minut ja alennukset, en voinut ohittaa sitä. Oi, ihanaa. Niin, söpö. Paljousalennus. Moikka! Pentuja! Ken meni söpöyshokkiin? Minulla on siis hypersöpöysyliherkkyys. Jos olen jonkin tosi ihastuttavan lähellä, minä pyörryn. Melko yleinen vaiva. Mitä me oikein teemme näillä pennuilla? Opetetaan temppuja! Lenkille! Uimakouluun! Metsäkouluun! Nostetaan se listan kärkeen. Pentuja! En ole ilkeä, kasvatan luonnetta. Nätti villapaita. Onko se kashmiria? Ai mikä? Olen karvojen peitossa. Kaikki kengät on järsitty! Ei nämä niin pahasti! Kuulkaa, minäkin rakastan näitä hauvoja, mutta emme me voi elää tällä tavalla. Jospa antaisimme ne adoptoitaviksi hyville... Oi miten söpö! Hei Barbie, sain hyvän idean yhteen rockballadin ja... Hei, se sopii sinulle. Adoptoitko yhden? En kyllä tasan aio. Sopiiko? Mä otan ne kaikki. Tää ei voisi olla yhtään vähemmän coolia. Oikeesti?